No niin, testissä NA-serverit, katsotaan miten lähtee. Operators from that squad. Hunt them down. Mä kuulen sun. Kill confirmed. Kuule tänne. Siis mitä nää vittu lentelee täällä vaan helikoptereil vittu. Nyt ollaan kyllä pelien peleillä. Juu, hyvin osuu luodit. Juu, moro. 200 ping beami. Your squad made it to the safe zone. Enemy just... Muuten ihan ok, mutta liikkuminen on kyllä ihan hirveetä vitun paskaa. Enemies are dropping into the area. Watch the skies. Vittu siitä. We located the rest of them. Need mid cal rounds. Enemy destroyed. Paljon tunnit tää parisataa pinge. Mä oon likana. No hyyyy. Ota nyt se selfie. Resurgence has closed. No more second chance. OK. Ai vittu, mä rakastan jenkkejä. Ai että mä rakastan jenkkejä. Vittu, meillä on hullu tiimi.